Morjesta kaikille sinne ruudun toiselle puolelle. Tervetuloa seuraamaan Ilonurkkaa. Tämä on tämmöinen ilmoitusluontoinen video liittyen vaan siihen, että mitä mun kanavaa tulee olemaan seuraavaksi. Jotenka, ja. Elikkä top 5 videoita mä tuossa tosissaan rupeen miettimään, eli rankin videoita, eli tota noin niin, jos ohjaaja on tehnyt uransa aikana monta elokuvaa, niin mä koitan poimia sieltä noin 10 elokuvaa, ja sille mä saan siihen myös sen top 5 mukaan. Eli sillä pieteetillä mennään näiden top 5 kautta rankin hommien kanssa. Ja tota, se vähän saattaa kyllä siinä mielessä myös vähän jakaa eriäviä mielipiteitä liittyen siihen, että mikä leffat oikeasti on myöskin 10 kärkeä, mutta myöskin se, että mikä on sitten topiiden kärke sitten. Ja totta kai sekin myös aiheuttaa pientä konfliktia varmaan jossakin mielessä, mutta mä koitan kuitenkin siihenkin pyrkiä tässä jossakin vaiheessa. Ja tota, aina jos tulee joku ohjaaja, näyttelijä, mikä tahansa tulee vastaan, heittäkää mulle se vinkki, mä voin ottaa sen vastaan ja teen sitten oman top 5 rankingin letterboxin. Ja sieltä kautta sitten koetan sitten itse järjestellä, miten mä itse ajattelen, että mikä on sen ohjaajan paras elokuva, keskikertainen ja huono elokuva. Ja niin edespäin. Ja toki jos on semmoinen lista, missä on oikeasti monta elokuvaa, missä mä tykkään, mutta myöskin missä on heikkoja puolella, mä myöskin mainitsen ne heikotkin puolekkaan sieltä. Ennen kuin pääsen top 10 ja top 5. Okei, se on sitten siinä. Sitten tota, ensi kuussa mä ryhdyn tota, noin, katsomaan kauhuleffojen jatko-osia. Ja tähän kuuluu Halloween, perjantai 13. päivä ja mahdollisesti myös Hellraiser. Elikkä olen nähnyt Texasin moottorisahamurhan kaikki elokuvat, Soovit kaikille nähnyt, Nightmare on Elm Street, mikä on mun suosikkia niistä, kaikki psykot olen nähnyt neloseen asti. Ja tota, olen myöskin nähnyt, hetkinen, mitähän sinne piti vielä mainita. Mulla on vielä kuitenkin katsomatta tyyliin niin kuin nämä Wrong Turnit, mikä mua oikeastaan siinä mielessä ei innosta, mutta voisiko joskus kokeillakin niitä. Mutta tosissaan nämä kolme nimeä, eli tosissaan Halloween, perjantai 13. päivä ja Hellraiserit. Ja Hellraiser on vähän niin kuin varalla, koska mun mielestä se eka oli tarpeeksi ihan hyvä. Mutta tota, sen takia Jason Voorhees ja Michael Myers saa omaansa tuossa, koska tota, mä oon ainoastaan nähnyt Halloween-elokuvista, mä oon nähnyt jatko-osana, mä oon ainoastaan nähnyt H2O:n. Ja sitten perjantai 13. päivä leffoista mä oon nähnyt vaan ainoastaan sen ensimmäisen, eli en ole yhtäkään ainoastaan sen jälkeen nähnyt niistä. Ja tota, eli mä nyt koitan tehdä semmoisen niin sanotun aikamatkustuksen näiden jatko-osien kohdalla ja sitten löytää sieltä sen, mikä voisi olla mun suosikki jatko-osaakin ehkä niistä. Ja näihin kahteen ensimmäiseen, eli perjantai 13. päivän Halloweeniin liittyen, niin sanotaan suoraan, että mun mielestä ensimmäinen Halloween on hyvin tehty kauhuleffa. Pienellä budjetilla se toimii, siinä on oma tunnelmansa mukana, ja se on mun paperissa ainakin semmoinen yksi hienompia kauhuleffa, mitä koskaan on tehty, ihan pelkästään se tunnelman takia. Ja perjantai 13. päivä leffasta kuitenkin kaikki tietää, että vasta Jason oli vissiin tämän kuljuttua, niin kolmannessa alkaa, niin kolmannen Jasonin osuus, niin tässä ekaisuudessa on spoilers, Jasonin äiti on sitä, joka tekee nämä tapot sitten hänen poikansa tuota, kuoleman takia. Että tuota, eli olen nähnyt kuitenkin perjantai 13. päivän niin kuin ensimmäisen version. Mä näin sen joskus aikana telkkarista ja se oli aika huomattava tapaus. Mä tykkäsin kyllä siitä. Eli tuota, Walt, mä katson ne leffat kuitenkin uudestaan. Nämä kummatkin ekat leffat uudestaan ja siitä mä sitten teen omat mielipidearvostelut. Ja sitten vasta teen sitten jatko-osan siihen perään sitten. Mutta varmaan silleen, että ekaksi Halloween ja sitten vasta 13. päivä, koska mä menin vuosilukujen mukaan kanssa ehkä näiden leffojen suhteen. Mutta en silleen niin järjestyksessä, että joka tietty leffa vuosi on tullut taas sama Halloween ja niin edespäin, vaan niin kuin ihan sen takia, että mennään niin kuin vähän niin kuin sen sarjan mukaisesti. Eli voi tulla mielenkiintoinen reissu, en tiedä. Ja mitä mä oon kuullut, niin perjantai 13. päivä leffoja on helvetin paljon. Eli tota, jos puhutaan remakeista, niin
Mä oon nähnyt Halloween remakeit zombien versiosta sen ensimmäisen, mikä mun mielestä oli ihan kohtuu hyvä. Se ei semmonen niinku, että great remake. Kakkonen on melko lailla aika unohdettava, se on aika outokin, ja tohtori Loomis on siinä aikamoinen kusipää. God damn it. Ja mä en ole nähnyt perjantai 13. päivä remakeä, mä oon yrittänyt katsoa sitä jonkun aikaa, mutta se ei vaan lähde irtoamaan. Joku varmaan siinä voi vähän niin kuin rasittamaan ja niin edespäin. Mutta kuitenkin, niin, ehkä tämmöinen tosissaan toimimaan yksi näistä osuuksista, mikä mä tein kanavallani. Ja joo, vähän samalla myöskin verestää mun kauhuleffa tämmöistä tilastoa, että mitä mieltä mä näistä voisi olla. Ja voi olla, että mä tein jossakin vaiheessa myös liittyen Nightmarein ja myöskin Charles Play ja kaikki tämmöisiä omat kiutu, mutta ne vähän myöhemmin tänä vuonna ehkä sitten. Tää on lupaus sitten. Ja sitten mä tein tuossa noin muutama, noin viikko sitten tein uudestaan Top 100 parhaat elokuvalistauksen. Ja mä tein semmoisen systeemin ensi kuun aikana, että jos on semmoinen päivä, milloin mä en ole kattonut näitä kauhuleffan jatko-osia, niin mä teen sitten semmoisen kahden elokuvan sisäisen videon Top 100 listasta, niin me saadaan niin kuin mahdollisimman nopeasti se kanava tai se homma sitten putkeen. Ja elikkä 100 parasta elokuvaa, mitä mä koskaan elämäni aikana nähnyt, tulee tänne näin semmoisena omana kanava tosissaan arviohommana. Ja niin aina kun mä teen sen videon, niin mä en koskaan laita otsikkoa, että mitkä ne elokuvat on, vaan ne kerron elokuvan niin kuin sen videon aikana, että mitkä ne sitten ovat sitten ne arvosteltavat sitten, tai niin kuin ne mun 100 niin kaksi suosikkielokuvasta, mikä tulee siihen mukaan siihen videolle sitten. Ja edelleen, jos tulee jotain lyhyt elokuvaa pyyntöjä, niitä saa laitella mullakin niitä kanssa. Ja tosissaan, kun mä arvostelin Silvan, mä sen tein vaan sen takia, koska se leffa ilmestyi, mutta se, että kun mä näin Antti Reinin kuvaan siinä kannessa, mutta okei, mä haluan nähdä tämän sitten, se oli hieno. Käydä katsomassa, se oikeasti kannattaa käydä katsomassa se vielä kertalla, jos haluan nähdä, koska yllättävän hyvä. Ja mä tykkäsin ihan oikeasti siitä, oli hieno olisi jutella tämän yhden näiden tekijöiden kanssa, oli tosi samkaan löytyä siitä. Ja jos tulee lisää oikeasti joltain muuta kanavilta niin, tai tekijöiltä, niin oikeasti tänne vaan niitä vinkkejä. Kyllä mä niistä pysyn antamaan palautteen kanssa. Mitäs muuta? En mä oikein tiedä. Siis, mä koitan jotenkin aihepuoleeseen videota kanssa tehdä tälle vuodelle kanssa vielä mitä kerkeen. Ja niitäkin saa sitten heitellä mulle ihan vapaamielisesti kanssa. TV-sarjapuolelta mä rupean miettimään nyt pikkuhiljaa, mitä sarjaa voisi ruveta seuraamaan, mistä voisi tehdä kanssa myös arvostelua. Mutta se on aikamoinen haaste, koska mun pitäisi oikeasti löytää aikaa myös katsoa joku semmoinen sarja, mutta mulla on tällä hetkellä pään sisällä ja muualla paikalla ylhäällä, että mitä mä voisin katsoa sitten joskus tulevaisuudessakin. Ja tälleen näin. Mutta ei mulla ole sen kummosempia, eli tosissaan kauleffa jatkoisesti tulee videoita. Top 100 parasta lokaalista tulee. Sitten tulee tosissaan noita, jos teidän pyyntöjä voi tulla kanssa tietenkin. Ja kaikkea muuta. Pidetään kuitenkin tämä kanava taas niin pikkuhiljaa taas elossa, koska niin, tämä tuo viime viikonloppu, kun mä tein neljä videota teille putkeen, niin olisi kyllä aikamoinen tahti, mutta hei, kuitenkin mä tein sen takia, koska mulla ei oikeastaan muuta tekemistä ollutkaan, niin mä ajattelin, että hei, pistetään näitä sitä eteenpäin, niin saatte vähän myös jotakin katsottavaa sitten tähän kanavalle. Eli ensi kun alusta lähtien, mikä päivitys sitten onkaan, niin mä rupesin arvostelemaan teidän näitä kauleffan jatko-osia. Siitä mä yritän aloittaa. Ja sitten eteenpäin jossakin vaiheessa rupeen tekemään näitä top 100 juttuja ja sitten pysytään niidenkin tahdissa. Ja luultavasti ensimmäinen kauleffa, mikä jatko-osista mä alan puhumaan sen ekan jälkeen, niin on nähtävästi Halloween. Eli that's about it. Ei mulla sen kummosempia löpisemiä. Nähdään ensi kuun alussa sitä paljon paremmissa merkeissä. Mä pidän tämän kuun loppuaikaa vähän silleen kuin hitaampana tahtina itseni kanssa, koska mä haluan keskittyä vähän muihinkin asioihin. Niin ensi kuun alusta Michael Myers saa omat osuutensa meikäläisen osalta. Ei mulla sen kummosempia. Morjens.